Kyllä se on talentti toi Korvalakkimies, sillä on kyllä potentiaalia tähän. Lassi kysyy, saaks mä tulla sunkaan tää Anttoneen, että... Ei kai nyt sen, Anton osaa. Se on riisi vastaava. Riisi vastaava! Sinä oot ensinnäkin, tuossa on vittu ohjelma, saatana se on joku kaveri, joka on istunut 14 vuotta linnassa ja tappanut oma akkansa. Niin saatana 4800 maksaa hänen jonkun saatana hengitysharjoitus, niin haista Timo vittu. Ja se on kaiken lisäksi Timo sinun kaveri. Niin luuletko sinä, että minä on niin tyhmä? Juu. Että mä voin sanoa ihan suoraan, että jos musta mies tulee tänne, se tulee työvoimaksi. Kokoomuslaiset haluaa firmoihinsa halpoja työntekijöitä. Vihervassarit haluaa taas sitten itselleen vaaleissa äänestäjiä näistä mustista miehistä. Jos ne tulee tänne töihin, niin niiden pitää siellä tehtaalla tai työpaikalla sitten asua parakeissa siinä tehtaan tai työpaikan alueella. Et ne ei voi saada Suomesta omaa asuntoa, jotta tulonsiirroilla heille maksetaan se palkan päälle rahaa verorahoista, jotta heillä on varaa asua täällä kantasuomalaisten seassa. Ei, vaan heille pitää siellä työpaikalla tarjota parakki, missä he niinku orjina asuvat. Sinne satama ja vittu oota siellä laulassa vittu pari tuntia aamulla lähtee laiva. Jaha, pitääkö mennä tappelemaan? Jos sulla on rahaa, niin ei sillä ole mitään väliä. Hei, Kaikki nyt rauhoittuu. Soita poliisit. Se olisi paras. Lasse. Poliisi pyytää lääkärin sinne kuvat ja lääkärin kertomuksen tästä tapahtumasta ja tästä vauriosta mun kädellä. Voit olla vitun varma Saini, että perästä vittu kuuluu poliisilta. Suomen poliisi on sitten Tallinnan poliisi yhteydessä, jos ei vittu muu auta. Voit siellä sun vitun kasinolle sanoa siellä, että Juhani tekee tän jutun. Ja Pullis, mä oikein sitä vittuukaan mikään dupaimatta tän käden rinnalla. Tai Sampe, mitkään tilaukset, missä puhuttiin, ei kiinnosta vittuukaan. Voitte olla vitun varmoja, että vittu tuutte kuulee musta.